Kaukisjoen tulipaikkaan tässä. Tähän mä perustan leirin nyt sitten. Täytyy katsoa, mistä tänne saa hyvän teltan paikan. Täältä löytyy vessa. Haju on hirveä. Telttaa nyt tuossa, siirin vähän tuosta pikkusen tuonne joen suuntaan. Tässä oli hirveitä muurahaisten polkuja tuossa ensimmäisessä paikassa ja tuossa ei nyt ollut näitä kusiaisia. Ihan hyvä paikka tuossa ja tässä mä rupesin tekemään ruokaa. Se on spagettia, siinä on 110 grammaa spagettia. Tuossa on herneet, mä laitan tänään likoamaan herneet ja huomenna syö hernekeiton. Siinä on maitsenaa suuruste ja tosta tulee jauheliakastike. Oliiviöljyä ja siinä on suola ja kaliumit ja magnesiumit.